Se on moikka. Elikkä nyt osin kotiviinin paras hetki tulolla. Elikkä pullotusvaihe. Ja mulla on tässä saavi, jossa nyt on tällä hetkellä puolet, siis tämä on kertaalleen toki lapottu astista toiseen, niin nyt se on valmista eli kirkastunutkin. No, noin. Ja sitten mä nyt pullotan sen tämmöisellä kannu ja tällä menetelmällä. Pullot on aseteltu hyvinkin tarkkaan, kun sitä kannulla aletaan ottamaan täältä. Ja kannukin on steriloitu tietenkin kiehuvalla veellä. Niin kun kannulla kauhassee näin, niin sehän tietenkin liruttaa tuolta pohjasta. Mutta kun se on tässä kohdassa justiinsa tuo ratti, niin sitä ei metti paka sitten hukkaan. Eihän toki kallista, no ei se kallista, mutta arvokasta ainetta. Niin tällä tavalla mä pullottelen tässä. Ja tästä erästähän menikin 2/3 kavereille kans silloin kun tehdään. Niin ei muuta kuin jatkoja ja ties vaikka ensi kerralla nähdään. Moi! Niin, unohtui mainita sitten jälkimakeutuksesta. Mä nyt tykkään sillä suunnilleen, tulisiko puolimakeaa peräti. Kun tämmöisen kokoiseen 1,5 litran pulloon laittaa ruokalusikallisen sokeria. Ja sitten pullottaa sen ja sitten niin, korkki kiinni ja sitten se voi vähän se sekoitella, mutta ei ole pakko ja hetken voi olla myös siis kyleellään hetken aikaa. Ja sitten huoneen lämmössähän se saa tekeytyä. Mielellään vaikka puoli vuottakin, mutta sehän nyt riippuu siitä janon määrästä. Mutta nyt kun vuorokausi kuitenkin, niin se jälkeen makeutuu sitten ja asettuu. Ja en suosittele alkoholismia kenellekään, että sitten kun on se juhlahetki ja kerran pari kuukaudessa korkeintaan muutaman päivän kerrallaan kun ottaa, niin sillä sievästi siis käyttää. Juu, mullakin on vähän maakipiä tässä, kun on vähän se. No niin, mutta näkemisiin.